Pitäisikö mun tallentaa Mikolta yksi sellainen? No voidaan me koittaa yksi. Älä ota silleen, että mä pysyn perässä kumminkin. Ei vittu, aina kun sä yskit tolleen, niin sit tietää pahaa. Okei. Enduro iskä. Miksei jarrutti noin paljon? Mitä siinä oikein tapahtui? Niin mä vaan keräsin porukan kanssa. Mä menin tulla. Vähän liian kasaan. Joo. Recording. Sitten mennään. Jani Hybrid 2024. Sponsor me run. Ai kun Newmani soittelee, Herra Jumala! Herra Jumala! Kun se mäki lähti dippaan, niin siinä kohtaa ei enää ollutkaan se reitti, vaan se oli pöpelittyä. Hei, ootteko ajanut? Joo. Ei tänään. Ajetaan vaikka saman tien. Voidaan meille vauhin. Mennään suoraan. Se on niin kauhean mudassa se. Me ollaankin aika nöyteen. Oliko se suun poolien? Mä mietin, että kenen puolella. Joo, hyvä. Kansi on näköjään aika keino. Päästä hyvin. Joo. Hyvä, loistavaa. No, nää on näitä. Missä toi meni? Tuossa viimeisessä. Tuossa Joo, mäkin nauroin ilmassa, että kenen puoli täällä on. On kyllä tasaisesti mennyt. Se oli aika taiva. Meillä on aika siisti toi katkaisujälki tossa. Näihin ehkä sä kato nyt, just tätä kertaa aivan paskaa. Niin tommoset vähän ilmalla. Palupas. Niin. Voi näyttää olevan. Sakaa näihin jotain titaaniakseleita. Voi näyttää aika ripulit. Silleen kumminkin jotkut Oli kurat siellä. 140. Hyvin kyllä napsahti. Mä luulen, että mulla se meni koko takakolmiolta yli ja räjähti paskat. Kuuluu semmonen iso napsi. Tippus sulla jalka vaan sitten. Joo, mutta ei siis silleen... Mä säkitin vähän. Tai johonkin tonne reiteen tuli toi satula. Mä en siis oikeesti ei ollut tajunnut, siis vaikka silleen... mä ollut takana. Ei ollut niinku vaarallinen. Kaikki tapahtuu kaikki. Kyllähän tästä joku tarina kehitellään. Menkää te pojat ensin, niin mä tuun taas. Voi ajaa eka. Niin Mikko pääsee ruumiin.
murtujarru kun Okei, kun teki tosi vähän menee ensipätkä tähän väliin. No se voi sitten olla. Onkeusvolkimen yli. Tää meinaa aivan vitun läppää. Tää ei pure yhtään. Röllillä varmaan tarjoilee. On luokaton. Onko? On. Skaaja liidaan meille rölli sitten. Vanhoilla vauvoilla. Enduro-alu lähtee hirveästi. Vähän kovaa alusta täällä puuhaa. Oi. Eikä sattunut. Ei kun vielä kato kukki ottaa aikaa. Pysähtyy tänne alusta vähän uppeen, kun mulla oli keulassa high speedi yhtä vajaa täysin. Mä vaan hypin tuolla. No, mulla oli aika kova peli. Fyysinä. Eikä tullut mitään. Mitä tapahtui? Ei mulle. Mä olin huolissaan vaan kun äijä lähti tekemään sitä kuperkeikkaa sit. Olit rykelmä? Joo. Mä ajan vaan niin kovaa kun mä ikinä, siis aivan yli taitoini, kun mä luulit Mikkoa takarenkastiin. Mulla ei oo ankea jalalla mitään pitoa. Mä en se just sanoa, että Enduro-Aleksi ei paljon kiinnostanut lainapolkimalla. Vittu pidä, ei lainkaan. 7 vuotta. Eiks S-Rockilla ihan jees? Toki, jos ottaa siitä sen läpi. Joo. Se on hyvä. No siitä siis. Joo. Jani liidi. Montas naksua? Yksi naksu ei yhtään. Älä koske Älä niitä mieti. No, mennään töpöttelee. Juurikin näin. Eikö täysiä? Täysin. Tää ei ole täysiä nähnytkään. Tai toisen täysiä voi olla toiselle vähän vähemmän täysiä. Ihan fiksui sanoi. Anavinski. Meritejon kansi. Eikö siellä ole läpi? Joo. Hyvä marmori. Hänen hajaa kovaa, eikä pysy perässä. Tää? Voikin saada ihan juopon tuuriin. Jani juoppo. Mä suunnilleen hakkasin mun runkoa kalliota. Tää mun pyörä jotain varmaan sekajättöä, se tarvitsee syödä. Mikolle rintaan, niin voi törmää alluun seinään.
Ai niin, mä tuun Ei, mutta viikana. sä oot hyvä tuulasvaaja. Mä tuun viikana, niin en oo jarruna siellä. Sitä kautta me tehdään tänään toi oikaisupyyntö tosta polkimesta. Niin tehdään. Tänään Siinä täytyy mennään ehkä... voimaan. Hyvä vähän vipuvarttisin faktoritiimiin. Kuka vetovastuus livessä? No Allu totta kai. Termos. Kyllä. Mulla olisi teille vähän asiaa. nää? Greetings from Finland. Mikä meidän otsikko oli? Brenda was robbed in Meriteija. Siis joku sellainen. Se oli. Vittu, mä tarviin leveämästä anneta. 800 alkaa olla niin kapea. Joku 850. Vittu mikä gorilla. Mulla on 800. 760. Ai on 800. Joo. Ai on. No totta kai. 760. Mä oon nyt Kato tätä vartta. 780. Ei tää nyt Sekin on kyllä vähän liian leveä. Onko liian leveätä tankoa? On. Kaikki yli 760. Niin. Jani puhuu asiaa. Jos ajaa fiksiä. Ouch. Ouch. No niin, mennään nyt ajaa. Alkas väsyttää. Pelataan hippaa. Mä nyskäsen, niin sit ei tuu niin paljon. Hyvä. Okei. Nyt ehkä piippaa. No nyt katkes kampi. Nyt meni kampi ihan paskaksi. Mun kivi. Ai mun kivi. Kova. Nyt mä en muistanut tota. Mä katoin, että miten sä meet siihen, kun me tultiin aika hitaasti tuohon. Kerma vahtoo sitä. Tultiin tän tällaisen tiskille. Vittu. It's all yours. Juuri toi se lainapuli. Joo, kyllä kai te nyt hypätä osaa. Vähän tehdä mitä Allun tapa. Teet sä niinku bunnyhopi sinne? Joo. Mutta. No se jää lyhkäiseksi. Toi on epämiellyttävää kyllä. No. Mut siis, en mä tiedä, saa ajaa kovita tulee kestä kalusta. Kyllä lytänin, mutta tänään ei se tarvii enää aikaa korjaa Mulla on tilannetta. respektiä. Kaikki alkoi menee jo alamäkiä, kun mä sekosin siellä reitillä, menin siellä vitu puitten väliin. Joo, silloin mä vielä nauraskelin sun linjoille, mutta en arvannutkaan, että mun linjat on aika Se oli huonot vähän myös. outo, se meni seikkailupuista valinta kyllä. Oi vittu. No niin, viimeinen, ehkä kauden viimeinen tykitys safari tai puolikas. Oskarille vaan terveisiä ja kaikille muillekin. Tää menee faneille. Ai vittu! Tästä pitää prehoppaa tänne. Sit saadaan kiskastua noin. Tosta sisään. Tosta.